Moi! Huomasin tuossa omia videolistoja sellatessa, että enpä ole tainnut esitellä Essensen valikoimaa. Eli Essensehän on saksalainen merkki ja se on nyt rantautunut aika hyvin ja tänne meille Suomeenkin. Mutta omalla paikkakunnalla tässä lähimaastossa ei Essenseä myydä, niin pretty.fi verkkokauppa myy laajasti Essensen tuotteita, ja Essense on tunnettu siitä, että se julkaisee jopa 3 kokoelmaa kuussa, ja yleensä ne loppuu tuolta Cosmetic for Lessiltä, eli Saksan verkkokaupasta todella nopeasti, niin nyt on helpompi sitten tilata, kun ei tarvitse kytistellä, että milloin saksalaiset kaikki hyvät sieltä vievät. Ja pretty.fin valikoimaa, mitä olen kurkannut, niin siellä on ehkä laajemmin nuo trend editionit, eli just ne, mitä ne 2-3 kokoelmaa tulee kuussa. Ja siellä Cosmetic for Less-verkkokaupassa saattaa joitain tuotetta puuttua kokonaan. Mutta katsellaan, mitä näyttää. Eli tässä on näitä tuotteita, mitä itseltäni löytyy. Toki on kaikkia oheistuotteita. Olemassa viuhkaa, ponnaria, meikkipussia ja näitä, mutta itseltäni ei niitä löydy. Ja ne on vähän turhaa esitellä, kun ne tosiaankin saattaa vaihtua ihan kokoelmittain. Mutta otin nyt jotain esimerkkejä tähän. Ja aletaan ensimmäisenä vaikka hajuvesillä. Elikkä Essensellä taitaa olla 3 eri kokoa. En ole varma. Mutta löytyy ainakin näitä 2. Eli tää on muistaakseni peräti, onko tää 10 milliä? Kyllä. Tää on 10 milliä ja tässä on sitten 30 milliä. Ja tää on tämmönen pyöreäkulmainen. Ja tää on tosiaankin siitä Choose It-kokoelmasta. Saattaa löytyä vielä Suomestakin. Ja muistaakseni 3. koko, onkohan se 50 milliä vai 100 milliä. Mutta hajuvedet eivät kuulu tosiaankaan Suomen valikoimaan, poikkeuksena tämä, joka on nyt siinä yhdessä trend editionissa. Sitten kasvotuotteita, jotka nekään eivät kuulu meille Suomen valikoimaan, ikävä kyllä. Mutta itseltäni löytyy 3 tuotetta. Ja se on tää Essensen My Skin-sarjasta Mattifying Cream. Tätä en ole vielä kirjannut kokeilla, mutta nämä menee ainakin Cosmetic for Lessiltä niin kuin kuumille kivillä kaikki nämä My Skin-sarjan tuotteet. Eli ilmeisesti niistä tykätään. Sitten Pure Skin-sarjasta Anti-Shine Pore Refining Serum. Eli tämä pitäisi vähentää ja mattapintaistaa näitä. Mitäs nää nyt on? Ihohuokosia. Itse käytän tätä päivittäin, melkein päivittäin, ainakin 4-5 kertaa viikossa. Mutta en oo huomannut mitään mullistavaa. Tuoksu tässä on hyvä, tulee mieleen joku mentolikarkki. Ja omat lemppareni on sitten myöskin Pure Skin-sarjasta, eli nää lappuset, millä poistetaan sitten niitä ihohuokosia ja epäpuhtauksia. Ja Essenseltä löytyy tää Face ja sitten löytyy nenälle omat laput. Ja jokaisessa näissä on 3 pakettia. Sitten Essenseltä löytyy myöskin Makeup Fixing Spray. Ja tähän pitäisi olla ihan Suomen valikoimassakin, mutta ne vaan tuppaa yleensä aina olemaan loppu. Niin kannattaa kysellä henkilökunnalta. Sitten oma suosikkini on tää All About Matte Fixing Compact Powder. Tää on siis ihan tämmöstä valkoista ja muuttuu iholla läpinäkyväksi. Sopii siis varmasti kovin monelle. Ja pahoittelut keltaisista kynsistäni. Ja tää on mulla nyt varakappale. Toinen on käytössä, mutta tää on jo ostettu varalle. Sitten siveltimiä toki. Itseltäni taitaa löytyä vain nämä 2, eli luomivärisivellin,
Tämä on tämmöinen musta, missä on pinkit hartiakset. Ja sitten puuterisivellin. Tämä löytyy ainakin Suomen valikoimasta. Joskus näitä oli nimittäin turkoosin värisinäkin. En tiedä, onko ne nyt muuttunut vai milko on näitä violetteja. Huolituotteita. Löytyy jokaiselle jotain. Ja huuliöljy. Nämä tuli vasta ihan jokunen aika sitten myyntiin. Näitä on 3 erilaista. Sitten löytyy ihan huulipunia. Tämä oli nimeltään Porcelain Doll. Sitten on tämmöinen matkakokoinen söpö Mini Sheer Lip Balm. Little Miss Rosie-sävy. Ja tosiaankin Essentiellä huulituotteiden valikoima on kattava. Ja sitten löytyy tämmönen Velvet Stick. Mitäkin tämmönen käteä matkalla. Tää on mattapintainen. Ja tää oli nimeltään Nude Hero. Ja tääkin on yksi uutuuksista. Sitten löytyy silmänräjäyskyniä, josta otin itse nyt tämän malliksi. Tähän en tiedä saako enää, mutta Blue Lagoon on nimeltään. Ja tää on se geeliliner. Sitten kynsijuttuja. Eli löytyy kynsiöljyä. Tällä hetkellä se pakkaus on vielä tämän näköinen, mutta ne osa pakkauksista uudistuu. Sitten kynnenvalkaisia. Ei tarvitse hinkuttaa siis mitään, vaan ihan tämä pitäisi jotenkin tämä vihreä sävy niin kuin taittaa sitä keltaista. Sitten löytyy aluselakka. Tämä on myös sellainen vihreä. En itse ole vielä tätä kokeillut, mutta ehkä joskus se pääsee vielä. Ja kynsilakkoja otin tähän vähän useamman, että näette minkälaisia pulloja Essentiellä oikein on. Ja tämä on tuosta Juicit-kokoelmasta, eli mikä nyt on välätuuden löydettävissä vielä meiltä Suomesta. Ja sen purkit näyttää tältä. Ja tosiaankin Essentiellä on monia erilaisia pulloja. Ja yksi on niistä tämmöinen. Itseltäni löytyy myös semmosia, missä on pallokorkki. Ne oli viime joululta. Sitten on joku muukin oli vielä semmoinen erikoisempi. Mutta sitten on ihan näitä perusjuttuja, mitä yleensä kaupasta pongaa. Ja tää Color and Go edustaa sitä vanhaa linjaa. Eli nämä muuttui täksi. Eli nämä tuli tähän gel-muotoon. Näitä Color and Go-lakkoja ei enää ole, vaan kaikki on tätä gel-koostumusta. Sitten The Nudes sarjasta. Eli tää on tämmönen kuin Essentiellin I Love Friends. Niin siinä on lakkapullot tämmöisiä. Eli korkki on musta, mutta tämä teksti tässä vaihtelee. On The Pastels, The Matte ja niin edelleen. Sitten on tämmöisiä vähän erikoislakkoja. Eli tämmöisiä lähinnä toppereita. Niin näissä on yleensä pullo tämän näköinen, mutta sekin tietysti voi vaihdella. Ja se vaihtelu voi olla myös sitten tämän näköinen. Tämä on tämmöinen pyöreämpi pullo. Ja tämmöisiinkin siis voi törmätä. Ja näitä kaikkia pitäisi löytyä ihan meiltä Suomesta. Paitsi tätä, sillä nämä on jo lopetettu. Sitten lumiväreitä voi löytää tämän näköisiä kavereita. Eli Essentiellin paletit on joko tämmöisiä 6-nappisia. Tai sitten tämmöisiä 4-nappisia. Ja näitä taitaa olla ihan Suomen valikoimassakin, olette varmaan nähneet. Sitten löytyy tietysti singlejä. Ja sitten on tämmöisiä teemakokoelmien mukana tulevia. Eli tää on nimensä mukaisesti Ariba Trend Editionista. Ja tämä kaveri on sitten Come to Town viime ei kesältä vaan talvelta. Eli ulkoasu on sama, mutta nää
teemat saattaa vaihdella sen kokoelman mukaan, tai sitten jos on ihan tätä perinteistä sarjaa. Eli tämmöisiä nelinappisiakin siis valikoimasta vielä löytyy. Tuo vaan on tullut tuossa kokoelmassa. Sitten lumiväripohjustaja. Tästä en nyt ole sata varma, olikohan tämä poistumassa, mutta jos on, niin se tuli kyllä uudestaan. Ja tietääkseni tämä pitäisi kuulua Suomen valikoimaan, sitäkään en sata varma ole. Sitten löytyy kynsille lisää yksi juttu, eli tämä on nopea 15 sekunnin kynsinauhan poistaja. Tästä on tykännyt tosi paljon. Ja tämäkin tulee poistumaan valikoimasta, mutta palaa sitten uudessa ulkoasussa. Ja sitten vielä semmoisia, mitä ei meiltä löydy. Eli Essentialta löytyy käsirasvoja. Ja ehkä joskus saattaa jossain Trend Editionissa tulla Suomeenkin käsirasvoja, mutta ne on sitten vaan semmoisia niin kuin once in a lifetime. Ja tosiaankin minulla sitä perussarjaa yritin katsoa, niin niitä minulla ei tulla ollut. Eli nämä on niinku tämmöisiä vähän uudempia. Ja tosiaankin Essentialia voi ostaa Suomesta muun muassa Carsonilta, tältä Pohjois-Karjalan puolelta. Sitten on Tokmannit, Kärkkäiset, Halpahallit, Tuurin kyläkauppa ja kaikki tämmöiset Tokmanniketju-tyyliset. Robinhoodista en ole varma, onko niissä. Mutta jos tulee jotain kysyttävää, niin kysykää. Ja laitan tuonne alaboksiin noita Essentialin kotisivuja. Suomenkin kotisivut on avattu, että kannattaa käydä silläkin kurkkaamassa. Mutta eipä tällä kertaa muuta. Moi!